Tämän viikon jaksossa energialähettilään kohteena on Brasilia. Kestävän kehityksen energiaratkaisuja tarvitaan esimerkiksi jättimäisellä erikoisaluksella. Pääseekö Pentti laivaan, jonka käynnissä pitäminen maksaa $75,000 päivässä? Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljillä. Brasilia. Jalkapalloa, sambaa ja yksi maailman nopeiten kehittyvimmistä talouksista. Brasilian bruttokansantuote on jo maailman seitsemänneksi suurin ja tällainen kehitys tarvitsee tietysti valtavasti energiaa. Tässä mun viikon isäntä Wärtsilä astuu kuvaan. Mä oon just saapunut tänne Rio de Janeiroon ja viikon suojelinen toimii Cristo Redentor. Tää on aikamoinen muutos Ecuadorin viidakoiden jälkeen. Brasilia on todellakin the place to be tällä hetkellä. Jalkapallo MM-kisat, olympialaiset ja kiihtyvä monen eri alan talouden kasvu. Wärtsilä on täällä iso tekijä ja tavoitteet on tietysti vieläkin korkeammalla. Mut nyt ei ole aikaa jäädä rannalle, vaan pitää lähteä Rio Downtowniin Wärtsilä Brasilia toimistolle. Adios! Rion bisneskeskuksesta löytyy Wärtsilä toimisto. Wärtsilä was opened in Brazil, was established in Brazil in 1990. It was the beginning of the company here. We were very small and we came to Brazil to replace the licensee that was giving support to our customers in Brazil. Our future here in Brazil is bright. We have the three businesses represented in Brazil: Ship Power, Power Plants and Service. They are all growing. We have a big correlation, a very strong correlation between our business and the oil production, for instance. The oil production will double by 2020, so it looks like we are also set to grow the same way. So first, in 2014, we're going to have our new factory in Brazil. It's a multi-product factory. And we just opened a new facility in Niterói, here in the Rio state, to serve our energy and offshore oil and gas customers. Nyt me lähdettiin tuolta Rion bisneskeskuksesta kohti Niteroin workshopia, joka sijaitsee Lahden toisella puolella, ja sinne mennään tämmöistä yli 10 kilometrin pitkää siltaa pitkin. Hey. Hi. How are you? Good. Good. Welcome to Niterói workshop. This is the workshop that was made to help us in doing propulsion business. We needed to have this big workshop to hang the equipment. And the propulsion market in Brazil is tending to grow a lot in the next few years. This made us to think about the future and start to grow. We will end up this year with 220 guys only in field services and more than 630 people in Brazil, in Wärtsilä Brazil. So the needs of growing are made by the market and we are ready to go and reach this market, you know. Niterói workshop oli kyllä hieno paikka. Se palvelee Etelä-Amerikan ja erityisesti Brasilian offshore-teollisuutta. Wärtsilän kolmesta pääbisneksestä nimenomaan services on tällä hetkellä suurin. Pitkälti tuotteen koko elinkaaren kestäviä huoltosopimusta takia.
Täältä Rio de Janeirosta löytyy myös Eiso Shipyard, joka rakentaa tämmöisiä järkyttävän kokoisia valtamerialuksia. Myös tääkin alus tulee halkomaan merta Wärtsilän moottoreilla. We just escaped the heavy rain with Flavio, but I saw some huge vessels out there. These are your main business, right? Yes, this is our main business, and today you have 26 vessels and for 8 different ship owners. And Wärtsilä has a good feedback, so Wärtsilä is a good choice for the shipyard. Nyt ollaan siis koko viikko venottu, että päästäisiin Wärtsilän asiakkaan Simcon Suubin ankkurin hallinta alukselle. No, tänään heiltä löytyi aikaa siihen, mutta tämä Rio de Janeiro on ihan valtava tuuli tällä hetkellä. Meidän pitäisi mennä sellaisella pienellä aluksella sinne itse kohteeseen ja tuuli on ja merenkäynti on siis tosi kova, että saa nähdä, että päästäänkö lähtemään ollenkaan. Hola, cajo yo. Näyttää kyllä tosi huonolta tää touhu. Vaikka me vetelin jo vermeet tossa niskaan, niin meidän kapteeni lähti tonne jonnekin kyselemään lisätietoja tosta merenkulun tilasta. Epävarmaa on, päästäänkö sinne isolle alukselle ollenkaan. Näköjään tästä joku paatti pääs lähtemään, että ehkä mullakin on vielä toivoa. Odotellaan. Päästiin nyt pitkän odottamisen jälkeen viimekin matkaan. Me ollaan todellakin menossa sinne isolle alukselle jossain tuolla avomerellä. Me ollaan tässä Wärtsilän huoltoporukan kanssa nyt samassa paatissa ja jutetaan vähän Rodrigon aiheesta. So, we're going to a big vessel. What kind of vessel is this? Well, this is an offshore support vessel. It's specifically, it's an anchor handler. This is the name of this specific type of vessel. Which part of the work is to hold the anchors of the platforms, but it can also work as sending and bringing supplies. Wärtsilä delivers a lot of equipment from the engines to the propellers or even the switchboards and automation. So there's a lot of equipment inside these type of vessels with a lot of Wärtsilä technology. And today, Wärtsilä is now like doing a service in this vessel, the one we are visiting right now. So this is a service Wärtsilä is doing, and we can work like 24/7. Helping these vessels all around the Brazil coast. Wow! Nyt ollaan todellakin siistiä juttuja äärellä. Me viimeinkin päästiin tänne alukselle ja huhhuh, mikä paikka. Tää on 91 metriä pitkä ja tosi leveä, pystyykseen ankkuroimaan vieläkin isompia laivoja ja lauttoja. Wärtsilä on toimittanut tänne 2 päämoottoria, apumoottorit, sähköistyksen ja automaatio, jonka avulla pystytään hillitsemään polttoainekulutusta 50%. Mä oon niin onnellinen, että me viimeinkin päästiin tänne pitkän odotuksen jälkeen. Here in Brazil we have been using torpedo anchors. This big one is 120 ton each anchor. So we've been working on depths on to 2,000 meters. And okay, all right. So it's pretty heavy. Today you had Wärtsilä people coming over. What are they actually doing here now? Today they are changing a mech seal on high-temp freshwater pump on main engine number 2. And they do some check on the gearboxes, thermostatic valves and different things. So this was an annual check, so what kind of service or what kind of partner Wärtsilä has been in general? Yeah, well, it's been a good partner so far. We have get the support we needed and parts, and so hope to stay the same. So. Nyt on vuorossa jotain aivan muuta. Wärtsilä kantaa kortensa kekoon Brasilian kehittämisessä, ja nyt mä pääsen tsiigaa lähempää, että mistä on kyse. We'll be right back.
Rio de Janeirossa on isoista tuloeroista johtuvia ongelmia. Wärtsilä panostaa yhteiskuntavastuuseen osallistumalla sosiaalisen sirkuksen toimintaan. Kadulla varttuneet lapset ja nuoret voi tulla tänne treenaamaan itsestänsä sirkusammattilaisia ja samalla oppia respektiä, luottamusta, yhteistyötä ja muita elämän perusvalintoja. Brazil is good, man. Why Brazil is good? Why Brazil is good? Why? Why? Kasvunäkymät Brasiliassa ovat huikeat ja siksi Wärtsilä onkin panostanut tänne hirmuisesti. Heidän panoksellaan offshore-teollisuuden kasvu on ympäristöystävällisempää. Samban rytmeihin ei tällä viikolla keritty, mutta ehkä ensi viikolla päästään sukeltamaan flamenco-saloihin Espanjassa T-drillin vieraana.